Nähdään huomenna koulussa ja käydään koulun jälkeen etsimässä se polku, kun on vielä valoisaa. Näin päätimme, ja itse myös lähdin kohti kotia. Lähdin Chrisin pihasta ja käännyin pienen alamäkeen, missä suunnassa oma taloni oli, ja huomasin, että Alpi, joka asui melkein naapurissa, oli omassa pihassa rakentamassa lumilinnaa. Itse en halunnut mennä vielä kotiin, joten päätin mennä Alpin luo. Kysyin Alpilta, mitä hän oikein rakentaa. Alpi oli hiljaa ja hymyili itekseen. Se oli hyvin Alpin tapaista. Kysyin sitten, että voinko tulla mukaan rakentamaan lumilinnaa. Alpi muuttui vihaiseksi ja sanoi, että Ei. Tämä on minun suojani. Sanoin Alpille, ettei nyt tarvitse suuttua, ja päätin sitten lähteä kotiin. Alpi huusi perästä, että varo laulua. Sanoin vaan, että joo, sellaisena äänensävyllä, ettei minua kiinnosta. Meidän talo oli Alpin talon lähellä. Piti kääntyä pihasta vasemmalle, niin näki meidän pihan. Kävelin kohti omaa pihaa, kunnes ohitin Alpin talon ja sivusilmällä näin nurkan takana 3 hahmoa. Pelästyin ja katsoin, mutta siinä ei näkynyt ketään. Mielikuvitukseni varmaan laukkasi, mutta juoksin nopeaan kotiovelle, varmuuden vuoksi. Seuraavana päivänä koulusta päästyämme lähdimme Chrisin kanssa tutkimaan sitä mystistä polkua. Kävin itse kotona tekemässä ensin läksyt, söin ja puin ninja-vaatteet päälle, eli mustat ja mukavat vaatteet.